Terveisiä täältä Katajanokan seurakuntakodista. Tänään mä haluaisinkin kertoa teille kahdesta kaveruksesta. Meillä on täällä pieni panda ja heppa. He leikkivät siellä yhdessä ja tää hevonen näkikin rannalla simpukoita. Oletteko te koskaan nähnyt simpukoita? Ne on aika ihanan näköisiä ja niitä tykätäänkin kerätä. Niinpä tää meidän hevonen lähtikin sinne rannalle keräämään niitä simpukoita. Ja panda katsoi vierestä, että oi kun siellä on paljon simpukoita ja ne on ihanan näköisiä. Hänkin haluaa mennä keräämään. Mutta ponion sanoi vain, että et voi tulla, niitä on niin vähän. Ne on kaikki minun. Mutta näettekös, niitä on aika paljon. Varmaan niistä osa kyllä riittäisi tälle pandallekin. Mutta poni sanoi, et voi tulla, nämä on minun. Meidän pientä pandaa rupesi harmittamaan, kun poni jätti hänet leikin ulkopuolelle. Harmittaisiko hän teitäkin, jos teitä ei otettaisiin mukaan? Hepan ja pandan ystävä pöllö saapuikin paikalle ja oli nähnyt tämän koko tilanteen. Hän tuli sinne ponin ja pandan luokse ja kertoi, tiedättekös mitä minulle on opetettu seurakunnan kerhossa? Siellä opetetaan Jeesuksesta, joka kertoi tärkeitä asioita. Ja yksi Jeesuksen tärkeistä opetuksista on, että rakastetaan kaikkia, aivan jokaista, ollaan jokaisen ystävä. Pöllö kysyikin ponilta, että miltä sinusta tuntuisi, jos panda johtaisi sinua mukaan leikkiin? Poni mietti hetken aikaa. Ei se kyllä tuntuisi kovin mukavalta. Hän tulisi hyvin surulliseksi. Poni katsoi pandaa ja huomasi, että pandan poskeesta vierikin pieniä kyyneleitä. Silloin hän ymmärsi, että nyt hän ei tehnytkään ihan oikein. Hän pyysi pandalta anteeksi ja sanoi, tule mukaan leikkimään. Täällä on niin paljon simpukoita, että varmasti jokaiselle riittää. Ja niin panda menikin sinne mukaan leikkimään. Ja pöllö kertoi, että niin se Jeesus opetti, että kohdellaan muita samalla tavalla kuin me halutaan, että meitä kohdeltaisiin. Laitetaan yhdessä kädet ristin rukoustalon avulla. Tehdään ensin lattia, seinät, katto ja ovet ja ikkunat kiinni. Kaikki hyvät ystäväni, lämmittävät sydäntäni, auta, että rakastamme sinua ja toisiamme. Aamen.